Mutta pian tänne tulee seuraava sekopää, Roger sanoi. Kuka? Seettako? Christian kysyi. Juu. Etkö pidä hänestä? Me oltiin samalla luokalla. Parasta, mitä hän ikinä teki, oli häipyä tästä kaupungista silloin teininä. Siis että... Roger loi tuudikseen uhmakkaan silmäyksen ennen kuin jatkoi. Lutka mikä lutka. Roger, tuollaista ei puhuta. Punaiset läikät leimusivat Tuudiksen poskilla, mutta vahtimestari ei ollut intendenttiä huomaavinaankaan. Oltiin siis samalla luokalla, kasi luokalle saakka, kun hän nosti kytkintä. Minä satun tietämään, mitä satun tietämään, Roger mulkaisi Tuudista. Huora, puhu sinä vai mitä puhut, mutta siinä kuulit. Tuudis pudisti päätään ja alkoi siirrellä pöydälle kertyneitä paperipinkkoja. Roger nyökkäsi voittajan elkein. Ei käynyt edes yhdeksättä luokkaa loppuun. Mitä se ämmä nyt täältä hakee? Kristian katsoi suotavaksi puhaltaa Seetan ympärille siirtynyt keskustelu poikki. Vaikutti kuin Roger olisi elätellyt erittäin vahvoja mielipiteitä taiteilijasta, ja tiettyyn rajan saakka sen ymmärsikin. Kristian oli itse yrittänyt kuulustella Seettaa, ja se ei ollut käynyt erityisen helposti. Se, että provosoi ja toteutti omalakisesti itseään, mutta kun joku meni niin pitkälle, että alkoi huoritella taiteilijaa, niin siitä hän ei pitänyt. Näitkö lähistöllä ketään muita löytäessäsi Antonian? Mies pudisti päätään.